Tää on katastrofi. What's up YouTube? Mikä meininki? Meikällä loistava meininki. Tänään on 17. päivä 9. ja kello on 11:30. Mä ajattelin pitkästä aikaa laittaa kameran päälle ja kuvata teille My Day-videon. Mä en edes muista, milloin viimeksi mä olisin kuvannut teille niinku rehellisen My Day-videon. Nyt tällä hetkellä mä istun mun autossa työpaikan pihalla. Mä oon tosiaan päässyt työssä oppimaan Oulun paikallisradioihin, joka on mun suuri unelma olla niinku radiojuontaja. Kaikki tietää, niin tää on mulle iso juttu. Tällä hetkellä mä istun autossa sen takia, koska mä lähden Oulun Energia-areenalle haastattelemaan kahta kärppäpelaajaa. Ja oikeastaan muuta suunnitelmaa tälle päivälle ei oo. Illalla mulla on 11 aikaa lepakkovuoron jäät. Katsotaan meenkö, koska mulla on vähän vielä ääni huonona ja saatan sairastua lisää. Ei kai siinä. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Ja no niin, hallille ollaan päästy ja heti ensimmäisenä kun avasin Raksilan jäähallin oven, niin Ilkka Mikkola käveli vastaan. Mä kysyin, että hei, pystyykö haastattelemaan jätkiä, niin Mikkola totesi, että totta kai voit haastatella, mutta ne on tällä hetkellä tuolla jäällä vielä noin 20 minuuttia, joten mun pitää odotella täällä, että nää jää loppuu. Samalla ensimmäistä kertaa elämässäni on katsomassa Oulun Kärppien niinku reenejä. Tää on todella outoa. Mutta eikä siinä, meikä odottaa, että nää jäät loppuu ja saa jätkät haastattelua. Molemmat sankarit on saatu haastateltua ja seuraavaksi mä lähden pitämään ruokataukoa. Kun mä oon tosiaan töissä, niin silloin täytyy jossain vaiheessa syödä. Mä lähden käymään kämpillä syömässä, kun mä asun tässä aika lähellä, joten helppo käydä syömässä. Mister Jyrä on tässä odotellut meikää. Käyn syömässä nopea ja sen jälkeen palaan töihin leikkaamaan tuota haastattelua ja laittamaan sen radiokuntoon. Ja jos kiinnostaa kuunnella tätä mun radiouraa, niin kuunnelkaa ehdottomasti Kärppäradiota Radio Cityltä, kun se tulee. Eikä siinä, mä aina ilmoittelen mun Instagramia, milloin mä oon livessä ja näin. Hei, kannattaa ottaa Instagram seurantaan, koska sinne on piakkoin tulossa jotain arvontaa. Pakko kysyä, että kuinka moni muistaa Mister Kömpelyksen? Se on esiintynyt mun auton esittelyvideolla ja siis tää kömpelys on oikeesti auttanut mua, että mä en oo ajanut vieläkään kolaria, joka on suhteellisen ihme. Ajatessa ei saa snäpätä eikä saa muutenkaan puhua puhelimessa tai mitään. Laitan kamerakin kiinni. No niin. Ja näin, nyt on käyty syömässä ja saavuttu Limingan tullin APC:lle tankkaamaan omaa Mister Jyrää. Mister Jyrää juopottelee niin paljon, niin aina välillä täytyy tankata. Seuraavaksi meikä lähtee suuntaamaan kohti työpaikka röihin. Katsotaan, milloin tulee seuraava klippi. Luultavasti seuraavan kerran heti töitten jälkeen. Jei. Täällä juua Schumpenderusta ja ollaan töissä. Just sain editoitua Justus Annusen Topi Niemelä haastattelut ja oikeastaan tämän päivän osalta mä alan olla pikkuhiljaa valmis. Lähden varmaan luultavasti käymään siivoamassa vähän kämpille. Siellä odottaa mua semmonen makousa tiskivuori, tai sitten lähden käymään nopea vielä meidän koululla. Moikkaamassa vähän opettajia, kun tosiaan en oo siellä pitkä aikaa käynyt. Mä päätin tulla tänne meidän koululle. Tuossa äsken, kun mä ajoin tuolta noin, niin mä näkin ihmisen, tai mä oon itse asiassa monta kertaa miettinyt, että minkä takia ihmiset ajaa, niin kun pyörätie on vieressä, niin ne ajaa autotielle. Jos joku tietää vastauksen tuohon, niin kertokaa mulle, koska mua ärsyttää näin autoilijana se, joten kertokaa vastaus kommentteihin. Jos tiedätte, että minkä takia jotkut ajaa autotiellä, vaikka pyörätie on vieressä. Ja näin, suora leikkaus tänne illan puolelle. Kello alkaa lähentelemään jo iltaa. Kello on jo yli 6. Mä tosiaan tiskasin kotona vähän siivoili siinä. Ja samalla kuuntelin muuten Petopodia, joka on siis tämmönen niinku kärppäaiheinen podcasti. Erittäin loistavaa sisältöä. Suosittelen käydä kuuntelee, jos tämmöset niinku podcastit kiinnostaa. Mä en oo ikinä ennen niinku kuunnellut oikein podcasteja. Niin se tuli niinku mullekin vähän niinku uutena niinku juttuna. Nyt on pari jaksoa kuunnellut ja todella hyvä. Hyvä podcasti. Tällä hetkellä, kun tää on ollut nyt tämmönen vähän autopainotteinen vlogi, niin taas Mister Jyrä alle ja lähdetään kohti Oulun Saloa, missä siis mä oon asunut ja missä mun porukat asuu tällä hetkellä, joten käydään porukoilla, käydään hakemassa sieltä lätkäkamat ja jutellaan vähän vanhempien kanssa ja heitillään jerryä. Nyt meikä hyppää tonne autoon ja lähdetään kohti Oulun Saloa, Uleåborgs Saloa. Ja hyvää päivää!
Päivä alkaa olla siinä pisteessä, että kello alkaa lähentelee jo 8. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Topiaksen häkkivarastoon. Täältä ihan ensimmäisenä ei löydy minun paitoja, mutta Matleenan pelipaitoja ilmeisesti. Korkeakoski, siellä ollaan Matleenan pelipaitoilla. Tästä löytyy mun varusteet, joten nyt meikä pakkaa nää mun varusteet. Mun on pakko näyttää teille yksi juttu. Kovin monella tämmöisellä niinku jääkiekon harrastajalla tai tämmöisellä, joka pelaa kerran viikossa jääkiekkoa, ei oo omaa nimikkoa. Mailaa, mutta kattokaa, meikällä on. Huhhuh, meikä tuli tänne koppiin vähän aikaisemmin, että saa vlogata rauhassa. Kovat pelit käynnissä tuolla tällä hetkellä, niin kuin näette, niin meikä yltäpäätä soijassa. Ei kai siinä, mun nimi oli Korkeusken Topias. Jos oot uusi täällä kanavalla, niin tilaa kanava. Tää oli ehkä tämmönen vähän niin kuin lätkäpainotteinen video. Käytiin aamulla vähän Raksilassa ja muutenkin vähän jääkiekkoaiheinen video. Mutta jos tykkäätte tällaisesta sisällöstä, niin ehdottomasti kanava tilaukseen, tykätkää videosta. Ja niin eikä siinä. Mun nimi oli Korjusken Topias ja se on moro. Meikä lähtee muuten jatkaan tuo peliä vielä. Vielä on aikaa jäljellä. Let's go! Ja suora leikkaus takas tänne lätkäpelin jälkeisiin fiiliksiin. Fiilikset on erittäin paskat. Hetken aikaa mietin tässä, että kehtaanko mä laittaa tätä kameraa päälle, mutta mä ajoin kolarin. Tai oikeastaan mä en tiedä, että lasketaanko tätä silleen kolariksi. Mä kävin heittämään kaverit tänne pitkälle kankaalle Oulusalossa. Ja sitten mä ajattelin, että hei, no mähän voin vähän oikasta. Ja mennä tämmöstä yhtä tietä lähemmäs kotia. Ja päätin sitten tyhmänä poikana lähteä siihen. Ja sitten huomasin, että tässä on tämmönen silta. Ja tuolta pääsee vierestä. Lähin sitten yrittään tuosta vierestä. Ja valitettavasti vetäsin mun auton suoraan kantoon. Ja kuului aikamoinen rysäys. Mä olin sille, että oh fuck, no mä peruutan tästä pois. Ja sitten mä tajusin, että tällä autolla ei kannata enää liikkua. Nyt mä soitin hinauskeskukselle. Hinauskeskus tulee hakemaan mun auton pois. Niin kuin näette, niin mä en tiedä oikeastaan näettekö täältä mitään. Mutta hieman meni nytten tämä auto. Täällä mä oottelen. Just soittivat sieltä, että mulla menee vielä joku 25 minsaa. Täällä ulkona on 3 astetta vaan lämmintä. Erittäin murheellinen tilanne. Mä en oikeesti tiedä, miten mä selviän ilman autoa hetken. Tai oikeastaan varmaan aika pitkänkin hetken. Tää on katastrofi. Mutta en tiedä. Se olis voinut olla, että mä olisin voinut tarkastaa tuon puskan. Siinä oli semmonen puskan, että jos ihan vähän oikaisen siitä. Vihdoin ja viimein. Kello on 1.35 ja sain apua. 2 astetta lämmintä. Oli pikkasen kylmä pihalla. Katsotaan, mitä herra sanoo. No niin, siinä se nyt ois. Ei muuta kuin lähdetään viemään sitä porukoille. Oh shit. Ja näin se ilta alkaa olleen pikkuhiljaa paketissa. Sinne lähti hinauskeskukseen tyyppi. Ja me ollaan saatu tää auto pukattua tähän meidän pihalle. En tiedä miten tästä eteenpäin, pitää vähän miettiä ja sumplia. Harmi, että video ei loppunut tällä kertaa siihen viime lopetukseen. Mutta eikä siinä. Mun nimi oli Korkeakosken Topias. Tilatkaa ja tykätkää kanavasta. Ja niin. No yleensä videon lopussa kysytään tai niinku pyytää, että jaa kaverille, mutta nyt mä en pyyä, koska ehkä mä en halua, että kaikki saa tästä tietää.